Ты просто пугать. Tajuuksii ihmisjengi pistää suon. Так, тут троим. Ну, ничего. Tajuuksii ihmisjengi. А начинается 7%. Бывает. Tajuuksii ihmisjengi. Tajuuksii ihmisjengi. Tajuuksii ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Ну, 1% тут нужно. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. Wait. It's one way. Потому что это En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. Tännekaan varsinkaan kun jengi vaan. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. Tännekaan varsinkaan kun jengi vaan ja en taju miksi ihmisjengi. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. Tännekaan varsinkaan kun jengi vaan ja mutta ette varmaan kukaan muu. Можно там поставить. En taju miksi ihmisjengi pistää suone. Ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen? En äly mitä järki siinä oikein on. Vois mä kuulee depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo. Tännekaan varsinkaan kun jengi vaan ja mutta ette varmaan kukaan muu.
Nичего. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun ikänes naija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne kehtyy tai hikisiin huumeet? Osti miini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu Смотрите, блин. Уже приближаемся. Техауса. Хауса. Комната страха. Зона страха. Комната. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun ikänes naija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne kehtyy tai hikisiin huumeet? Osti miini, heroini, marihuana ja speedi. Ja en taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu. Можно покликать, чтобы En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun Серьезно, я тут. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun Слушай, так, En taju miksi ihmisjengi кто-то умеет так. En taju miksi ihmisjengi En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun Какой-то клик. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella, eikä olla vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun ikänes naija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne kehtyy tai hikisiin huumeet? Osti miini, en taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä О. Почему? Почему тень не улыбается?
yapıyor musun? En taju, Ne miksi yaptın ihmiset sen ya? Sen burada diyorsun yaşıyor. Просто у меня нет, начинается, понимаешь? En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Ja se puhuta tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiä huume? Afniini, heroini, marihuana ja speedi. Ja en taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Ja se puhuta tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiä huume? Afniini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää en taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Ja se puhuta tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiä huume? En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Ja se puhuta tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiä huume? En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rousas Suomeen. En äly mitä järkeä siinä oikein on. Vois mä kuulee padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo, tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Ja se puhuta tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisiä huume? Afniini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää tai kasvullinen? Ну, просто полети. Водичка. Я почти тоже.
Можно про это? Про этого страшно. Ну, про этого. Да. En taju miksi ihmisjengi pistää suoneen ja miksi on levinnyt tänne rousaan Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, eikä olla vähän aikaa, ei siinä oo. Tannekaan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaaja tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne käyttää jotain hikisiä huumeita? Mini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtuu 2 miljardia aivosoluu. Mitä muksia vaan ja kyl niin toru. Mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on paha ja New Yorkasen nappa siellä ei sanota. Älä tapa koska hakkaaminen on tulkien elämän tapa. Слишком много объектов. Можно было. Прятаться. Это что? Это всего смешная задача.